kalamaari, ekko, lapperme, suparomaana. Makkaroita, piirakoita, päälle voita, sitten kaikille nakit ja muusi. Bella, donna, mamma, mia, alli, metsit, sau, wow, Suomi, poika, siihen, että hei, kun kei. No niin, morjesta pöytään. Joo, eli nyt olisi tänään ohjelmassa itämäinen possuvokki, tosin ilman vokkia. Eli kasarissa mennään tehdä. Huomasin tuossa mielenkiinnolla, että, että Mikko oli justin tehnyt samanlaisen tässä, eli tässä on joku telepaattinen yhteys varmaan sitten, eli nyt joka tapauksessa olen nyt hankkinut raaka-aineet tätä itämaista vokkia varten, ja nyt tehdään oma versio siitä sitten. Nyt ollaan sen verran laiskempi, että käytetään valmiita suikaleita, sisäpaistisuikaleita. Käytän niitä. Siihen tulee sitten porkkanaa, chiliä, tomaattimurskaa, ananasmurskaa, sitruunaa, valkosipulia. Alkaa muuten valkosipulit itämään, että tämä nyt ei varmasti ole enää niin styrkkaa, eli sitä saadaan nyt sitten käyttää ihan reilusti. Tavallista sipulia, joo. Ja sitten täällä on vielä basilika. Sitten käytän paprikajauhetta, soijakastiketta ja tietysti itämainen ruoka tehdään öljyyn, eli voitahan siellä ei tunneta, niin se on öljyssä tehtävä. Ja sitten taas tätä itämaista riisiä. Niin, ja sitten inkivääriä. Tässä nyt on pari kappaletta inkivääriä, niin ehkä toisen raastan sinne mukaan myöskin. Että katsellaan ja mitä nyt saadaan tästä aikaiseksi, niin se sittenpä aloitellaan. Elikkä öljyä nyt tonne ekaksi ja sillä reilusti. Noin. Joo. Sitten mä laitan sinne. Mulla on tämmöstä chilijauhetta tässä pussissa, ja tämän sain Minialtani, ja toivottavasti hän nyt ei pahastu, niin kuin mielensä pahoittaja Minia pahastui, että hänellä on kyllä oikea nimiäkin, mutta ei siinä mitään, mutta tiedän, että tämä on niin kuin todella vahvaa. Eli oliko tämä nyt 10++, eli viimeksi kun mä sitä laitoin, niin silmät ja nenä vuoti hetken aikaa oikein kummasti, että en uskalla sitä ton enempää nyt sitten tällä kertaa laittaa. Sitten mustapippuria ja tietysti suolaa. Noin. Sitten ei muuta kuin tulille se ja kohta jatkuu. Joo, eli tää nyt öljyt alkaa olemaan melkoisen kuumaa tavaraa. Nyt pieni varoituksen sana tähän kohtaan, että öljyjen kanssa kun pelaatte, niin nämä on todellakin tosiaan sillä tavalla, että täytyy olla varovainen.
olen kerran ollut viikon sairaalassa sen takia, kun roiskahti tätä öljyä jalalle. Ja siitähän seurasi viikon reissi sairaalaan. Elikkä vesihän kiehuu 100 asteessa. Sen jälkeen se muuttui höyryksi. Mutta tämä öljy, niin tähän voi olla vaikka 200 asteista ihan helpostikin. Elikkä ollaan varovaisia. Sittenpä sinne lähteekin tätä possusuikaletta. No niin. Huomaatte, että öljy on todella kuuma. Toinen paketti vielä. No niin. Tuolta tili käymään hengitykseen. Elikkä, no niin. Siinä sai lihat kyytiä. Sipulia. Ja porkkana, eli mä nyt leikkasin nää sipulit tämmöseksi renkaiksi, niin ne lähtee nyt sinne sitten. No, se on toi ohi, pitää aina osa laittaa, että muuten tästä ruoanlaitosta ei tuu mitään, että no niin. Pistetään loput sinne ihan noin. Näin. Siinäpä taisi odotella hetken aikaa. No joo. Tällä tavalla mennään, joo. Elikkä mitähän nyt seuraavaksi ne sitten laittaisi. Tässä on chiliä ja valkosipulia ja inkivääriä. Se mä raaston tuossa raudalla, niin laitetaanpa nyt tämä inkivääriä. Ja chilit tuolta, noin. Joo, ja valkosipulit sitten lähtee sinne myöskin. On sieltä ainakin valkosipulin tuoksua. Valkosipulin tuoksua ainakin tulossa vielä, vaikka vähän itänältä näyttivätkin. Että. No joo, se olisi siinä. Inkivääri alkaa tuoksumaan jo kovasti. Kovasti, että eiköhän tässä nyt sitten olla valmiita seuraavaan vaiheeseen.
Joo. Eli ananasmurskaa. Mä pistän sen lieminnän kaikkinen tonne nyt. Mielenkiintoista, joo. Siinä meni ananasmurska. Ja siinä tomaattimurska. Mä meni kaikki lieminen sun muinen päivinä, eli katsotaan. Siinäpähän porisevat, joo. Tomaattimurska ja meuta talteen vähän vettä purkin pohjalla ja siitä jatkuu. No joo, siellähän se porisee. Sitten vähän paprikaa sinne, paprikajauhetta. Jokohan riittäisi. Ei se riitä. Otetaan tuolta toiselta puolelta, niin se saa niin kuin oikein reilusti sitten noin. Sitten tämä kiinankaali myöskin sinne mukaan. Tämä jatkaa porinaa. Mistä hän sana porina oikein tulee? Kai se kuvaa tätä ääntä jotenkin sitten. Joo, eli sitten sitruunaa. Noin. Joo, ja niin kuin itämaisen ruokaan kuuluu, niin riisiähän siihen kuuluu. Eli täällä on nyt vesi kiehuu kovaa vauhtia ja sinne sitten riiset myöskin mukaan. Noin. Joo, eli tässä olisi nyt sitten mun versio, niin itämaisesta possuvokista ilman vokkia, eli olisiko tämä nyt sitten possukasaria. No, se menee nyt sitten possuvokki nimellä. Tällaista olisi tulollaan. Ja sitten riisit myöskin. Näin. Ja jälleen kerran tiraus sitruunaa.
Joo, ja sitten koristeeksi basilikaa. Näin. Sellainen. Ei kun maistelemaan ja bon appetit ja hyvät viikonloput ja sitä rataa. Sitten se riittää, sitten se on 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 sitten se